Ciao. Pallo ilmaa, pallo ilmaa, mulla te aire, me tunti teke killaa. No niin, se on pelipäivä nummer 2 ja tänään mennään kunnon kentälle, nimittäin Elprat. Joo, se on tänään nimittäin, niin kuin kaveri sanoo, pelipäivä ja pikkasen paremmalla kentällä. Taitaa olla Barcelona kenttä numero 2, mutta kuten tiedätte, pelipäivänä kuuluu konseptiin myös keskiolut, niin startataan tää päivä sen mukaisesti. Niin on, ja Sonica Brennaa, mikäs tässä? Kyllä, lämmin on niin sanotusti. Vamos! No niin, kesäpoika, missä me ollaan? No niin, tultiin El Pratin eli Pratin pojan kentällä. Juman Jude on aika magee mestä. Tää tulee kädärit hakee perhana bagitkin tosta kantaa autolle ja tällaisilla jengi tulee tänne. El Prados. Kyllä, mut kattokaahan vähän maisemaa, reenipaikkaa. Ihailkaahan, eikä näy edes kenttää vielä. Ja kato, kuvapaa vähän jykimurkulaa taustalla. Siellä se on. Vamonos. Se on pelipäivä 2, niin kuin tossa tuli jo mainittu. Nyt ollaan kunnon kentällä. Mikä fiilis? No nyt pitää sanoa, että miestä hymyilyttää, että ollaan tultu niinku pikkasen paremmalle kentälle. Että on jopa Buena Vistaakin jopa. No ei maisemilta, mutta kenttänä voi olla jopa parempi. Ei nyt puhuta liikaa ennen kuin on pelattu, mutta tässä näkee nämä harkka-olosuhteet, niin jumalauta on mintissä. Kyllä. Ja pitää muuten mainita, että luultiin, että keskiolut voisi olla aika tyyris, mutta pitää suositella 2,5 euroa törkeä. Termos! Aikaa halpaa kuin saippua. Niin on. No niin, täällä ollaan reenaamassa, laittamassa chippiä kuntoon, että viedään pojalta eli El Pratilta hillot pois. Mut kattakaahan vaan. Hierotaan. Pitää hieroa, mutta täällä pitää nauttia näistä treeniolosuhteista. Tällaisia hirveen monelta kentältä löytyy. Otetaanhan eka lippun ja biljetin. Kiva ky... Osuu. No pane neljä siitä sellaisella... Niin, pane vielä riviin. Ei. Näin. Helppoa ja kivaa. Volade. Aire. Joo, nyt on kyllä reenipaikat kunnossa. Ei ole vielä edes nähty kenttää, mut hymyilyttää jo nyt. Ihan himmeä treenimesta, tässä on chippimesta, tuolla on putterimesta, puttausmesta erikseen ja tuolla edes on rangepää. No, täällä on kesämies! Ja siellä, missä? Täällä näin hei! Täällä! No niin, ja chippireenit vaihtuu rangereenaamiseksi, eli lähdetään hakemaan tuota spoineria ja raiviin vähän minttiin. Tässä on hyvin aikaa, vielä 1,5 tuntia tiiaikaa ja lähdetään vallottaa kunnokin. Kyllä, ja kattokaahan vähän tätä range-aluetta. Jumalauta, että tilaa onko lentokentällä. Pitäis pysyä ladulla ainakin täällä. No niin se on, mut hei, jatketaan. Kohta pääsette kattoo, miten peli kulkee. No niin poika, reeniä, se on 1,5 tuntia aikaa. Näin se on, kato, kyllä ammattilaiset VG-taso pelaajat tulee aina aikaisin kentällä. Hieri on puttiin, puntoon. Miten se menee? Ching. No just näin, kato, nyt otetaan yksi piilaakso erikoinen. Tossa se on, helppoa ja kivaa. Käänny. Aika kiva oli hei. Meinais käydä kalpaten, jumalauta reenattiin niin paljon, meinais mennä tiiaika ohi. Joo, aika huono näytti, tuli 4 minuuttia, oli, tiedätkö, tuli kiirettää kentällä, mutta täällä ollaan lähes laittaa pallo ilmaa. Väylä 1 El Prat, vittu, vamos! Come on! No niin, kaveri laittaa bolade aire, vittu. No niin, eli El Pratia ykköstiin, laitetaanhan pallo ilmaa. Varo niitä bunkkereit. Kiva. Ja mulareilla ollaan. The Mulligan. Vittu.
Mikä ton nimi on? No niin, no niin! Oliks siel Tartsan? No vittu, mitä vittua? Siinä oli semmos soketit tynkää. Tässä ei auta muu kuin ollut tähän lyöntiin. Siellä kaverit painaa sentään bogeen, mut itsellä voi sanoa, että on kasetti aika vittu. Kaverilla on kasetti niin sekaisin, mut kovarasvalla eli me ikäläisellä on 5 bogeen putki ja se tietää toteli. Tää on kiva kenttä, kun osais pelata golfi. Mut kun ei osaa, erämpimiseks menee. No niin, mestari, bogien juna ja siellä on isoa saharaa edes, mut laitahan nyt sinne riinille. No niin, laitetaan väylä numero 6 on kyseessä ja aika kiva näköinen par 370 metriä. Aika kiva! Alas joo, alas joo! Ja on the green! Kesämies ottaa brusareita. Kiva. Vedä hyvät rullit siit vaan. Jumalauta, että on PGA-taso meininki. Jokainen pelaaja riinillä. Vamos, on vittu 6. väylä ja ensimmäinen hyvä lyönti. Nää on momentumi changereita. Ensimmäinen hyvä lyönti nähty väylällä numero 6. Lähdetään jatkaa putkeen. Rullitetaan palloa. Kiva näköinen. Rulli, rulli. Sisään! Oi! Vamonos! Vielä pirtelö. Pirtelö paikoilla ollaan. Kaveri mennäs chipata äsken sisään. Nyt tässä on vähän paineet, että olisi kiva laittaa niin kuin aika lähellä biljettiin. Käänny! Se kääntyy! Tarruta nyt saatana! Vittu sä olet paskaputtaamaan! Kuuluisa Barcelona-putti. Esis. Kivaa kolinaa! No niin, nyt voisi sanoa kuvan perusteella, että ei olla ihan väylällä. Kaveri on ongelmissa, mutta välilyönti, näitä kannattaa harrastaa. This is how you break 120. Painoo se puu koko pitu linjalla. Jumalauta sentään, ollut taas sellainen kierros, niin vaihtelevaa pelaamista. Meikäläinen veti 6 bogea ja putkea sit tuplaa ja nyt näyttää tulevan riplaa kortti. Eikä täs olla kuin mones väylä tää. Taitaa olla väylä numero 8. Tai 7. Tai 7, en tiedä, mut vaikeeta. Tää on golfi kyllä välillä sellaista saatanaa, niinku aika sanoo rautaa putkea syömistä. Alkaa olemaan keskiolot hyllytkin aikaa täynnä. Se pöpientä. Jumalauta. Voin sanoa, että ei ole ehkä ikinä ollut niin rautaa putkeen syömistä kuin toi etuysi. Haettiin onneksi vähän Sanchi keskiolutta tosta. Ei jumalauta. Tiedätkö, kerrankin meinasin melkein vittu luovuttaa. Mut takalenki magiaa, se on kyseessä tässä lajissa. Mulla oli etuysillä 60 lyöntiä ja ehkä yhteen oli tyytyväinen. Helppoa ja kivaa. Kyllä, nyt on meidän kuvaajaa tuolla pyörimässä vittu. Ei saatana. No niin, kun sä oot lyönyt etuisil 60 lyöntiä, niin näin vaihdetaan momentumi. Tosta noin, pikkuhiljaa pelipaita päälle. Come on, tiikeri! Heitetään lippalakki helvettiin. Rupee täällä aurinkopaisteessa näkeekin. No niin, vamonos!
mikä se on sun resepti? Kyllä meikäläinen käytää momentumia sillä, että jos se jumalauta takalenkki olla korjaantuu, niin mailat lähtee myyntiin ja kovarasva lopettaa vittu golfin pelaamista. Mutta ei se mitään, pidetään positiivinen veini kyllä, muuta kuin pallo ilmaa, eli bola de aire. Siltähän toi vaikuttaa. Ja kiva, vittu sä olet. Vittu, hyvä jatkaa. Pelissä ollaan, eli ei tarvi vielä myydä mailoja ainakaan. Tammen terhon alla. Näin. Hey! I'm a fucking back in business. Kaveri seisoo kuin pelikaani. Jäi! El Prato ottaa pojista voimat pois. Ei herregyn. Ei jumala. Tuu nyt kertoo. Sano. Siis tää on ollut sellaista, niin kuin kaveri sanoo, rautaputkeen syömistä ja kierros. Että hillo on mennyt jo. Tänään menee oikeesti jo kasinolle, että saa rahat takaisin. Ellei me paineta tästä jompikumpi holariin. Kenttä on mitä mainio, mut pojat ei osaa lyödä palloa. Kyllä siis, ihan niinku oikeesti tuota, kun tuloskorttia kun nää kattoo, niin siis eihän tässä ole mitään järkeä. Eikä tullu otettu edes niin paljon el keskikeittoa, niin, no. Ei voi olla sanoa, että ei, jurissa. Niin ei voi mennä humalan piikki, mut tällaista tää kolopallo he jo. Mut nää kentät, väylät, nää on minttisiä. On. Siis pitää kehua El Prati oikeesti. Jos olette Barcelonassa, niin El Prati vaan ja tulee laittaa tänne bola de aire. Siis tää on golfkenttä nimenomaan. Tuplajuna puksuttaa, mut en mä kiukuttele. Kato ite, nyt tätä näin. Miten meinasin alkaa kiukuttele? On tullut 35 puttia 13 väylää. Vähän on tekemistä sen kanssa, mut hei, keskiolutta ja meno jonkun paranee. Me ollaan lomalla, pitää muistaa. Ei hertsi Mandeera, jengi ei osaa enää lyödä palloa. Ei täs osu enää mihinkään. Toi ihan sama kuin olis vittu mätkämaalalla pingispalloa tässä ja niinku mitä. Mikä kaunii väylän edessä. Kattokaahan maisemaa, siellä on vittu niin laaja murkula, että ei ennen Euroopassa nähnyt. No niin, paha nyt bola de aire. Terve, mä sanon mikä avaus, oikeesti kiva on. Kaveri ei uskalla myöntää, en ollut minä, mut tulkaa mä näytän. Tossa on tiini, kaveri lyö tohon. Vittu, helppoa ja kivaa. Urkulamiehen reitti Sikaanin kautta. Vamos! Jumala uuta, ollaan niin syvä lykä viidakossa. Kato oiko reitti. Oi oiko, pomppii, pomppii. No niin, ja se on viimeisen väylän magiaa. Jumalauta, murkulareitti on ylitetty ja nyt lähdetään kohti vikaa väylää. T-boxi number 18. Viimeisen väylän magia. Ensimmäistä kertaa pääsee lyömään ensimmäisenä, eli honorit on meikäläisellä. Pannaan pari juna käyntiin. Kato, siellä on peura keskellä hönkää. Vittu, meinas osuu siihen. Kaveri etti illallisella vähän paistii. Mä lähden kakkoskierrokselle, rupee vasta lyöntiin kulkee. No niin, nahka. No niin, ja viimeinen väylä, jumalauta, El Prati on koetella mun. Hei! Viimeinen väylä ja tehdään se kuuluisa vitu Barcelona kerrankin tähän. Kyllä mä lähtisin Ilpoon metsästä. Hei, sinähän se muuten sanoit. Se on Ilpon metsästys.fi, ottakaahan selvää. Löytyykö se Ilpo? Ilpo löytyy tuolta syvästä satumetsästä, mutta otetaanhan vittu uusi pallo. Kolmonen ilmaa. Joo, toisessa laidassa, jumalauta. Tila onko lentokentällä, mutta ei jumalauta asu kaveri ladulle. Kiva on. Nelosta sisään ja paarjunan metsästyksen viimeinen väylä. Pakko nauttii. Täydellit mahdollisuudet on tehdä vielä se Barcelona. No niin, se on niin, se on. Ei mene, mutta bogiella. No niin. Kiitos kierroksille jumalille ja golfjumaloille. Tänään ei toiminut. No niin.
jumalauta, kierros on... Tiedätte, että kierros on ollut vaikea, mutta laitetaanhan viimeisen väylän tuplapookia sisään. Korjaussarja. Jos mä upotan tän, niin mä vedän tänään pienen känni. Helpommin sanottu kuin te. Jos upotan tän, niin mä annan luvan vetää kevyen känni. No ei no. Vamos. Se on siellä. Kiitos ja kiva oli. Jumalauta ja bratti. Kiitos. Paaka maistuu. Ai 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 vittu. Ei osaa palloa lyödä, mutta syödään ranskalaisiin klubilla. Nyt pitää antaa bonusta El Pratille Barcelonassa. Ollaan oltu nyt poikain kanssa kaksi kertaa reissussa, niin missään klubitalolla, paitsi Las Amerikaksi, jos sanoo ruokaa tähän aikaan päivässä. Mutta Club Sandwichin on turva edessä, niin aletaanhan survomaan. Survaa, survaa. Jumalauta, tässä on ollut niin kova meininki, että on ollut tehdä kentältä ja arvostella, mutta ei se mitään. Tilanteet elää, niin eletään mekin. Ja nyt lähtee arvosteluaikaa, eli El Pratti, mikä oli tuomio? Jumalauta, kenttä ja olosuhteet ja kaikki 5/5, oma peli 0/5. Niin, siitä olisi käydä molemmilla. Puhuttiinko me tuloksista? 99 mulla ja sulla 113. Pommin varma 113. El Pratti oli muuten jumman kautta niin haastavaa, ettei mitään järkeä. Mutta sama mulla, 5/5 pitkälti, kaikki muut paitsi oma peli. Ja hei, yleinen pöhinäkin oli tänään aivan maaginen, ettei alkanut vittuilemaan paikalle. Ei, kaikki oli nättiä, paitsi oma pelaaminen. Sää, kaikki oli mintissä, joo. Menkää sinne pelaa. Ei ole halvin paikka, mut rahalla saa. Ja hevosella pääsee. Jatketaan! Pallo ilmaa, mulla te aire, me tulti teke killaa.